Terve, terve. Tässä on Erkki Vesla Inderesistä ja tarkoituksena on jututtaa paikalla olevaa Glastonin toimitusjohtaja Anders Daablumia. Tervetuloa tähän ja jutellaan vähän tuosta tuoreesta raportista. Erittäin korkeat, suorastaan törkeän korkeat tilaukset nyt sitten kuukakkoiselle. Oliko tämä melkein liian hyvä ollakseen totta? Sille kuitenkin kasvua melkein 200 prosenttia kaikissa kolmessa bisneksessä. Joo, sanotaan ensin näin, että on erittäin mukavaa, että ollaan päästykin kovaan ää, äh, totani, orderin että Se tietysti tukee tätä hyvin meidän strategista, strategista totani, etenemistä ja, ja voisi sanoa oikeastaan näin, että se on varmaan lopputulos monesta. Yksi on se, että me viime vuosi oli hiljainen vuosi. Siinä on jotain patoutuneita tilauksia tai päätöksiä, jotka nyt sitten ovat auenneet. Se on, on totani, osoittanut meille positiiviseksi. Sitten mä uskon myös se, että meillä on uusi tiimi, meillä on uusi, uutta toimintatapaa, mitä yritetään viedä, niin, niin tälläkin on ollut, on ollut positiivista efektiä. Ja sitten kolmantena on se, että tämä meidän kaupallinen strategia, että se yrityskaupan syy, Bystronic ja, ja Glaston, ja me puhutaan tästä niin materiaalisesti full potential, niin me nähdään näitä cross-dealeja nyt ihan niin kuin aidosti toteutuvana siellä. Ja Press Class oli yksi iso, erittäin merkittävä meille osoitus siitä. Voidaanko sanoa, että te olette myöskin ottanut aika selvästi markkinaosuutta? Melkein pakkohan se on noilla luvuilla jo tapahtua. Joo, kyllä, kyllä siitä ollaan, ollaan tosi positiivisella mielellä, että kyllä siellä on otettu kauppoja, jotka on ollut historiassa ää, jonkun kilpailijan asiakkaita, niin kyllä siinä varmasti näin voi todeta. Okei, tuossa on korona ollut välissä, mutta sitten kuitenkin tilauksessa ollaan myöskin semmoinen 40-50 prosenttia edellä vuoden 2019 vastaavaa periodia. Entä missä se uusi normaali tavallaan <coughs> nyt sitten menee? Mä, mä, mä vastasin tässä kohtaa se, että uutta normaalia, niin me puhuttiin strategiassa, me tullaan siihen, että me, meillä on selkeä kasvutahti tavoitteena, että mikä on sitten se uusi normaali, niin... niin <coughs> En halua laittaa sitä uudesta, puhumista uudesta normaalista, vaan mä haluan puhua enemmän meidän omista tavoitteista, mitä me tavoitellaan, missä, mitä ne on, niitä seurataan, niitä työstetään Ja tekemällä sitä, niin me pystymme kasvattaa meidän osuuksia siinä, missä me halutaan se tehdä. Jos pidetään fokus vielä ihan lyhyen tähtäimen asioissa, niin onko nyt sitten heinäkuun, alku-elokuussa, niin onko tämä niin keskustelut asiakkaiden kanssa tarjouspyynnöt tällaisen lomakausi tietenkin, mutta onko tässä mitään... Sanotaan kulmakertoimessa muutosta mihinkään suuntaan. Siis se, se, mitä tässä käytiin läpi tässä Q2-raportissa, ja, ja, ja Päivi, Päivi myös meidän talousjohtaja puhuu että tämä oli kyllä niin kuin extraordinary hyvä, ja on tietysti record time as well. Mm. Mutta mut siellä on ihan selvästi tämmöistä, sitä sanotaan, että asiakkaat ovat päättäneet sijoituskohteista, jotka on ollut niin kuin vähän odotusvaiheessa siitä 2020, niin se pitää muistaa kyllä, että siellä on varmasti sitä. Eli emme odota seuraavat kvartaalit olevan tällaisia, tällaisia tota, kasvuja. Tietysti myös pitää muistaa se, että edellinen, edellinen, vuosi oli todella heikko Q2, Q3 oli myös, mutta Q4 meillä oli jo kasvua. Että kyllä me sillä tavalla uskotaan, että kolmas kvartaali, nelos kvarttaali, niin, niin me tullaan pikkasen enemmän. Et ei, odottaa odoteta liikoikaan. Komponentit on vissi ainakin jonkinmoinen haaste nyt tässä, tässä ollut. Voiko sitä luonnehtia jotenkin, että miten, vaikka onko se vain niin hyvin ajoittaista, paikottaista, yksittäistä ja. vai laajemman rintama ongelma? Joo, nämä komponentit on niinku sinänsä niinku vaihtelevia paljon. Että eri, siis siinä on kaksi asiaa. Yksi on tämä inflaation merkitys, joka vaihtelee huomattavan paljon eri komponenttien sisällä ja myös jopa regionien sisällä. Ja, ja sitten toinen on saatavuus. Ja tällä hetkellä me, me olemme pystyneet hoitamaan asiat sillä tavalla, että business. Merkittäviä siis impakteja ei ole, ei ole meillä. Me yritetään ostaa sisään sellaisia komponentteja, mitä nähdään olevan haasteellisempia varastoon, että me pystymme niitä toimittamaan. Että siellä menee nyt komponentit ennen käyttöpäämaa. Et, et se on niin kuin tällä hetkellä se tilanne. Ja, mut se vaihtelee. Esimerkiksi meidän autobisneksessä meillä on ollut hyvin vähän vaikutuksia tästä mutta sitten taas meidän insulating ja, ja puolella, niin tää on päivittäistä asiaa, jotka vie, joka vie meiltä johtajilta ja myös meidän tota, niin, operatiivisilta henkilöitä paikan päälle ja osto funktiossa ja, ja, myös operaatiossa paljon enemmän aikaa ja huomiota, jotta lopputulos on hyvä asiakkaalle. Tuo teidän ohjeistus koko vuodelle niin kuitenkin edellyttää tätä kohtuista kasvua nyt H2 sekä H1 että viime vuoden H2 ja tietenkin tuloskasvua siinä ohessa, niin olet, miten luonneet sitä riskiä, että voiko tämä no. komponenttien puolesta niin olla, olla uhattuna kuitenkin tämä ohjeistuksen niin. saavuttaminen? Siis se, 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 jos me katsotaan, meillä on niin order backlogia ja, ja order intake tältä vuodelta ja me tiedetään, että se Aika meidän tekin, ja kunnes se materialisoituu tuloslaskelmaan, niin, niin, niin se vaihtelee, mutta voi olla neljästä kuukaudesta kuuteen, seitsemään, kahdeksankin kuukauteen. Siinä on niinku tämmöinen range. Et, et, et sillä puolella me tiedetään aika hyvin, mitä odottaa loppuvuodelta. Toisaalta tämä sun kysymys on oleellinen. Se tarkoittaa myös sitä, että meillä on pakko saada kaikki projektit valmiiksi ja ulos. Ja se ei salli paljonkaan sitten vaikutuksia tällaisista. Ja kyllä me ollaan siitä riskipuolelta katsottuna. Siinä on kahta asiaa, tämä marginaalipuoli kuin inflaatio, että me pystytään ylläpitämään hyvän margina tai marginaali. Siinä sen eteen on tehty työtä ja tehdään jatkuvasti työtä, että meillä on hyvä confidence kyllä siinä, että ei mitään isompia vaikutuksia olisi tulossa. Ja, ja sitten tämä toinen osaatavuus, että tällä hetkellä meillä ei ole mitään sellaista syytä uskoa, että tilanne Pahentuisi yhä tästä. Et tilanne on ehkä ollut sellainen, että tämä on ollut agendalla koko vuonna ja sitten se on kärjistynyt täällä jopa kesäkuussa. Ja Nyt me nähdään, että tämä jatkuu tällä tasolla. Mutta toisaalta nähdään myös tietyissä kohtia ehkä vähän, että se saattaa helpottua. Et me uskotaan, että tämä tilanne, missä me nyt ollaan, niin se enkä pahene, jonka johdosta tämä, tämä ennuste range on se, missä me ollaan tämän tiedon valossa. Tulitte myöskin uudella strategialla ulos Ei ehkä tässä vaiheessa mennä siihen sen syvemmältä. Teillä on päivämarkkinapäivää tulossa tuossa ihan muutaman viikon sisällä. Joo, tervetuloa sinne vaan. Kiitoksia. 8. Tuota, pari seikkaa sitä kuitenkin kiinnitti huomiota. Yksi on se, että puhutte aika paljon Kiinasta. Ja. Te olette Kiinassa läsnä, mutta siellä on pari erittäinkin vahvaa niin paikallista kilpailua. Miten tiukka paikka se on mennä haastamaan? Joo. Kiinassa niin kuin heidän kotikentällään näitä He. pelaajia. Siis kilpailu on aina haastavaa, en usko, että on helppoa tilannetta siellä. Mutta mut kun me ollaan käyty tätä strategiaa läpi meidän tiimien kanssa ja nyt hyvin pitkäänkin, ja on käytetty hyvin paljon aikaa tilanteen, tilanteen analysoimiseen, niin, niin meidän, meidän niin markkinaosuus siellä on huomattavasti pieni kuin, kuin mitä meillä on Euroopassa, mitä meillä on Amerikassa. Ja Me ollaan nyt paikallinen peluri siellä. Me ollaan viety Integraation kautta yhteen meidän tehdas, yhden katon alle, jossa meillä on tällä hetkellä nyt päästy hyvin hyvälle tasolle, mitä tulee jopa tuloskehitykseen ja mitä tulee meidän operaatioihin. Ja me uskomme, että meillä on nyt erittäin vahva tilanne, yhä vahvistaa sitä. Ja kun markkina siellä on merkittävä, katsottuna koko globaaliin lasimarkkinaan, niin kyllä me nähdään se vaan näin, että meidän kuuluu ottaa se haaste itsellemme ja päästä siitä kuin eteenpäin. Toinen sana pikkasen pidemmän aikavälin ajurihteillä on, tai itse olen ainakin tulkinut sen, niin on tämä EU, tämä rakennusten energiatehokkuusdirektiivi, jonka pitäisi ainakin niin tuolla IG-puolella näkyä jossakin vaiheessa, mutta Onko tämä semmoinen ikuinen lupaus, tai tässä on vielä niinku vuosia aik voimina aikaa ennen kuin se markkina tosissaan lähtee siihen liittyvät investoinnit? Liitat se nyt Kiinaan vai ylipäätään? En puhu nyt Euroopasta tai eu tästä. No, mä, mä sanoisin kyllä näin, että ikuinen lupaus, en halua käyttää sitä sanaa. Mä kyllä sanoisin näin, että mehän nähdään jo tänä päivänä näiden direktiivien vaikutuksia energiatehokkaisiin ratkaisuihin. Ja me puhutaan myös nyt siitä korjauslakentamisesta ja siihen lisää rahan käyttöä. Niin, niin kyllä tämä rupeaa olemaan jo tätä päivää eikä mikään tulevaisuuden lupaus. Tietysti myös kun me puhutaan korjausrakentamisesta ja siihen allokoitavia rahoja, niin, niin, siinä me toivotaan, että se ihan jatkuu, että se ei ole mikään pelkkä puhe tänä päivänä, koska tänä päivänä me nähdään, että sitä tehdään jo. Niin, niin uskomme, että tämä on ihan vakava meillä kyllä nykypäivää eikä mikään lupaus ole. Ja vielä IG-liittyen, annoit vähän ymmärtää, että teillä on ig kapasiteetti lähes täyskäytössä, olenko ymmärtänyt oikein? No. Ja luvassa, niin vähän milloin ja minkä kokoisia, minkä tyyppisiä investointitarpeita teillä on? Joo, tai siis tämähän on niin strategiassa, mitä me ollaan analysoitu ja käyty läpi ja, ja, ja se positiivinen asia on se, että meillä on positiivinen haaste. Käyttöasteet ovat korkeat meidän Saksan tehtaalla. Kiinassa meillä on myös tilaa, tilaa vielä, mutta sielläkin halutaan, halutaan kasvattaa. Niin kyllä se tulee vaatimaan uusia ajatuksia, miten me saadaan lisää, lisää koneita ja nopeammin koneita ulos ja samanaikaisesti enemmän. En halua loppuun mistään selkeistä investoinnista, että se on liian aikaista. Kyllä me nähdään se, että nämä tulevat muutamat vuodet, niin me pärjätään nykykapasiteetilla. Voi olla pieniä investointeja vähän uusiin asioihin ja Kiinan päähän, mutta mut, kyllä me pärjätään muutamia vuosia ilman mitään isompia investointeja. insulating glass Jos vielä vähän lopuksi vähän sohasee tuota, julkistettua strategiaa, siinä oli nämä, oliko niitä neljä näitä must win battles. Missä nyt tämän, tällä tiedolla, missä ne kaikkien isoimmat haasteet noissa on? Mikä niistä on vaikein? <laughs> siis mä sanoisin, että tätä on hyvä kysymys, että mikä on vaikein. Siis must win battle, että on, on, sellaisia, mitä me halutaan sanoa, että ne on meille fokusalueita, ne on aloita, mitä meidän pitää tehdä, jotta saavutetaan meidän strategiaa, jossa meillä on tietysti haastava kasvu. Ää, ainahan se on näin, että kun me sanotaan, että halutaan kasvaa yli markkinakasvun, niin se vaatii sen, että me luonnollisesti otetaan markkinaosuuksia joltakin, Eli kyllä mä sanoisin näin, että se haastavinta on aina kasvattaa markkinaosuutta, mikä tahansa on se sitten alue, onko se Eurooppa, Amerikka vai Kiina. Niin kyllä se on varmaan meidän haastavisempi. Sitten kun me puhutaan operatiivisista tehokkuuksista, ne niin on enemmän meidän omissa käsissämme kuin, kuin tämä niin markkinaosuuden ottaminen. Sehän vaatii meiltä systemaattista hyvää työtä, mutta se on aina haastavampaa kuin operatiivinen eksenässä. Tämä on Anders Kiitoksia haastattelusta. Eu dou